Ottaliko aina video? Pustutiukkana ahka. Ottaliko aina video? Pustutiukkana ahka. Ottaliko aina video? Pustutiukkana ahka olisi ok. Paskakaupunki. Tatkamesteiskuu alussa. Sulla oli oikeesti omat laitteet ja kaikki muu. Paskakaupunki. Europelle. Näyttöön päässä valittaa. Paskakaupunki. Paskakaupunki. Sä oot taas mennyt tekemään. No vittu siis... Oikeesti nyt vittu. Mä oon pieni puhuttu tästä tää koko seksisymboli. ilta, että pitää käyttäytyä täällä baarissa. Onks sä nähnyt koskaan miten seksisymboli käytetty baarissa? On. Valehtelee! Europelle. Paskakaupunki. Mä oon nukkunut 2 tytön. Tää TV Europelle. Europelle. Se oli jotain ihan uskomatonta. Siis niinku VIP-tilat kaikki, niillä oli omenoita ja mandariineja siellä takahuoneessa. Europelle. Punaisia ruusuja. Revi. Europelle. Vittu. Nyt taas on tauti. Europelle. No Hilkka varmaan Veine. Koska sekin on hävinnyt. Valehtelee! Me istutaan Juhankaan tässä kahdestaan. Joo. Tää on ihan kuin jossain MTV-laista. Tiedätkö? Se on Osborne-sarja. Niin on. Ja sama tiukka. Hei julkikset. Kauheeta säippeen noin veti. Julkis!